Suomi julistautui itsenäiseksi joulukuussa 1917 ja uuden valtion alku oli hyvin kivulias. Suomessa käytiin tammikuusta toukokuuhun erittäin verinen sisällissota ja myös tämä kansainvälinenkin asema oli epäselvä. Kuitenkin alkuvaikeuksien jälkeen Suomi alkoi saada sitten ulkovaltojen tunnustuksia ja vuoteen 1919 mennessä Suomi oli saanut tärkeimmiltä mailta jo itsenäisyystunnustuksen. Itänaapurin kanssa tilanne oli epäselvä ja suomalaisiahan osallistui niin sanotussa heimosodissa myöskin Venäjän sisällissotaan, mutta Tarton rauha 1920 päätti tämän. Viron Tartossa solmittu rauha määritteli Suomen ja Neuvosto-Venäjän rajan ja Suomi sai silloin tuon Petsamon alueen eli toisen käsivarren ja myöskin nämä itäiset rajat kulkivat melko lailla siellä, missä Suomi toivoikin niiden kulkevan. Itä-Karjalasta jäi joitakin alueita saamatta. Tätä Tarton rauhaa, kun on myöhemmin arvioitu ja tutkittu, niin jotkut pitävät sitä jopa sellaisena liian hyvänä rauhana, joka ei oikeastaan voinut pitää, koska se oli Suomen näkökulmasta liian hyvää ja venäläistä näkökulmasta katsottuna taas sisälsi ei-toivottuja elementtejä. Tämä ei-toivottu elementti kytkeytyy ennen kaikkea siihen, että raja kulki aivan kivenheiton päässä Venäjän toiseksi suurimmasta kaupungista Pietarista, joka Neuvostoliiton aikaan sitten nimettiin Leningradiksi. Myöskin Suomenlahden saaret, jotka toki historiallisesti olivat olleet Suomen yhteyksissä, niin muodostivat hankalan tilanteen, koska sotilaallisessa mielessä tämä Leningrad oli myöskin mereltä katsottuna ikään kuin tietyllä tavalla saarroksissa. Jotkut tutkijat ovatkin olleet sitä mieltä, että itse asiassa tämä Tarton rauha on ollut taustalla merkittävänä tekijänä, miksi sitten Suomi ja Neuvostoliitto ajautuivat myöhemmin sotaan. Tämä on tietysti tietyltä osin myöskin spekulaatiota, mutta oli mitkä oli, niin rauhansopimus oli Suomelle erittäin edullinen. Suomen näkökulmasta lähes koko potti saatiin siinä. Ja kun itänaapurin näkökulmaa katsotaan, niin ennen kaikkea tuo Pietarin kaupunki, sen asema oli tässä tilanteessa sitten haavoittuva, kun muistamme sitten sen, että Itämeren alueen voimatasapainossahan tämä Saksa oli suuri kysymysmerkki ja Pietarin eli Leningradin sittemmin puolustuksen näkökulmasta olennaista oli se, että mitä Suomi teki tai tekisi mahdollisessa konfliktitilanteessa. Mutta Tarton rauha asettaa sitten nämä Suomen ja itänaapurin suhteet uudelle tolalle ja siitä lähdetään sitten kohtuullisen normaaleja valtiollisia suhteita rakentamaan, vaikka siinä sitten sellaista epäluottamusta on molempiin suuntiin ja Suomen puolelta jo sitten vähän pelkoakin. Suomesta tulee Kansainliiton jäsen vuonna 1922 ja samalla sitten ratkaistaan tämä Ahvenanmaan kysymys. Tämä on sitten sellainen niin kuin merkittävä tekijä siinä, että Suomen asema niin kuin osana kansainvälistä yhteisöä todenteolla niin kuin vakiintuu ja saa tunnustuksen. Ja tässähän tämä Ahvenanmaan ratkaisu sitten on sellainen, että demilitarisaatiota jatketaan. Tämähän oli alkanut Krimin sodan aikana. Kanavalta löytyy video tästä Ahvenanmaan demilitarisaatiohistoriasta. Suosittelen sitä katsomaan kyllä itse kullekin. Ja toisaalta sitten Ahvenanmaa, jonka väestö olisi toivonut liittymistä Ruotsiin, eli heidän näkökulmastaan paluuta Ruotsin yhteyteen, niin kompromissina sitten Ahvenanmaa, joka maantieteellisesti oli lähempänä Suomea ja taas Suomenkin näkökulmasta tärkeää, ei yksin sotilaallisista syistä, niin Ahvenanmaasta tuli sitten tämmöinen autonominen alue osana Suomea. Venäjän sisällissota puolestaan tuolla naapurin puolella päättyi vuonna 1922. Syksyllä, kun Vladivostok valloitetaan, niin siellä sitten viimeinen tämmöinen laajempi vastarinta pesäke bolshevikkivallan tiellä sitten tukahdutetaan. Ja näin sitten lähtee uusi valtio kehittymään ja uusi valtio myöskin osana kansainvälistä yhteisöä. On saanut tunnustuksen kaikilta merkityksellisiltä mailta oikeastaan, on tehnyt rauhan itänaapurin kanssa, on päässyt mukaan kansainliittoon. Ja tästä lähdetään sitten rakentamaan Suomea osana kansainvälistä yhteisöä.
Jokainen, joka ymmärtää reaalipolitiikkaa, historiaa ja osaa vähän katsella karttoja, niin näki sen, että tämä tilanne ensimmäisen ja toisen maailmansodan välisenä aikana oli välijäävien alueiden näkökulmasta kauniisti sanottuna haastava. Saksa oli tosiaan verrattain uusi tulokas suurvaltapelissä. Sehän oli yhdistynyt 1870-luvulla Preussin johdolla. Ja itään oli noussut sitten uusi valtio, Neuvostoliitto, mutta vanhan Venäjän uusi inkarnaatiohan siinä oli kyseessä. Tässä kuvassa oikealla näette miehen nimeltä Józef Klemens Pilsudski, puolalainen valtiomies ja sotilas. Häntä pidetään tämän Puolan tasavallan isänä ja hän oli hyvin vaikutusvaltainen hahmo tuolla Puolan politiikassa, vaikkakaan ei kyllä kaikessa aivan onnistunut, mitä halusi saada aikaiseksi. Hän oli myös hetken aikaa Puolan valtion päämies. Hänellä syntyi tällainen ajatus kuin intermarium, joka eri aikoina tarkoitti aika lailla eri tavoitetta. Kyseessä on latinankielinen ilmaisu, joka tarkoittaa merien välinen tai merien välistä. Tunnettiin myös Baltian Mustanmeren liittona. Tämä ajatus oli se, että siihen yhdistettäisiin näitä vanhan Puola-Liettua kansanyhteisön valtioita ja niiden alueita, eli käytännössä Baltian maat, Puola, Valko-Venäjä, Ukraina ja jossakin suunnitelmissa myöskin Tsekkoslovakia. Myöhemmässä vaiheessa nähtiin, että Suomi voisi myöskin tähän tulla mukaan. Ajatuksena oli se, että pitäisi luoda tämmöinen vastapaino niin Venäjän ja Saksan imperialistisille pyrkimyksille ja tuoda yhteen näitä pienempiä kansoja ja valtioita, jotka yhtenäisenä blokkina voisivat sitten olla sellainen voimantekijä, että suurempienkin valtioiden olisi se otettava huomioon. Hänen aloitteensa eivät kuitenkaan edistyneet kovinkaan pitkälle, koska vastatuuli oli ankaraa. Mutta tässä välissä olevalla alueella Puolan johdolla syntyikin kuitenkin pyrkimyksiä siihen, että jonkinmoista liittokuntaa ryhdyttäisiin rakentamaan. Pilsudskin tavoitteena oli itse asiassa jonkinmoinen yhtenäinen valtio, joka sitten vähän vaihteli eri aikoina, että mitä se sitten käytännössä olisi tarkoittanut. Tässä kuvassa näette miehen nimeltä Rudolf Holsti. Hän oli suomalainen lehtimies, poliitikko ja ennen kaikkea ykkösluokan suomalainen diplomaatti. Häntä voi pitää monella tavalla tällaisen suomalaisen diplomatian suurmiehenä, vaikka suuren yleisön tietoisuudessa hän onkin jäänyt sitten jo aikapäiviä sitten historian hämäriin. Hän toimi 2 kertaa Suomen ulkoasiainministerinä siinä sisällissodan jälkeen vuosina 1919-1922 ja sitten vähän ennen talvisotaa vuosina 1937-1938. Hän oli myöskin Kansainliitossa Suomen edustaja ja myöskin niin monissa diplomaattisissa tehtävissä siellä sun täällä. Rudolf Holstin poliittisen uraan kytkeytyy eräs suuri tavoite, ja se oli nimenomaan pyrkimys löytää sitten näitä liittolaisia ja tukijoita myöskin Suomelle. Ja tähän liittyen Holsti sitten lähti Varsovaan allekirjoittamaan niin sanottua Varsovan sopimusta, jota oltiin neuvoteltu. Tämä Varsovan sopimus, jonka Suomen, Viron, Latvia ja Puolan ulkoministerit allekirjoittivat maaliskuussa 1922, niin se osaltaan kytkeytyy tähän aiemmin esitettyyn intermarium-ajatukseen. Se oli Puolan johtama tämmöinen pyrkimys luoda vastavoima nimenomaan Saksalle ja tälle kehittyvälle Neuvosto-Venäjälle. Ja idea oli se, että näiden maiden, allekirjoittajamaiden intressejä tuotaisiin lähemmäksi. Ne sopivat siinä, että nämä valtiot eivät saisi tehdä minkäänlaisia sopimuksia, jotka olisivat haitaksi jollekin näistä. Heidän olisi tiedotettava näistä omista tekemisistään muille maille.
pyrittävä ratkaisemaan sitten yhteistyössä nämä mahdolliset kiistat ja myöskin sitten neuvoteltava siitä, että jos jokin näistä allekirjoittajamaista joutuisi hyökkäyksen kohteeksi, niin silloin sitten nämä muut maat ryhtyisivät toimenpiteisiin. Tämä ei kuitenkaan ollut mikään sotilasliitto, vaan enemmänkin tämmöinen aie-ilmoitus, eli jos jotain vastaan hyökätään, niin muut sitten rupeavat miettimään, että mitä tässä pitäisi oikein tehdä. Ja sopimuksessa myöskin taattiin vähemmistökansallisuuksien oikeudet. Baltian maista Liettua ei tähän sopimuksen mukaan lähtenyt, koska siellä nähtiin tällaiset Puolan johtavat pyrkimykset sellaisina, että ne voisivat jopa vaarantaa Liettuan itsenäisyyden. Siis Suomi, Latvia, Viro ja Puola allekirjoittivat Varsovassa tällaisen sopimuksen. Suomen allekirjoittaja oli nimenomaan Rudolf Holsti, ja kun hän palasi sitten Suomeen, niin kävikin sillä tavalla, että Suomen eduskunta kieltäytyi ratifioimasta sopimusta. Tämä ratifioinnin puute kaatui koko tämän sopimuksen toimeenpanoon ja johti sitten myöskin epäluottamuslauseeseen, joka kaatoi Suomen hallituksen. Syy tähän oli se, että tämä sopimus olisi tosiaan kytkenyt Suomen tähän Baltia-Puola-akseliin, mutta Suomessa oli myös hyvin vahvoja suuntauksia, jotka suuntautuivat toisaalle. Ennen kaikkea tämmöinen läntinen, skandinaavinen, eli käytännössä Ruotsin veto, ja sitten Saksan suuntaus. Eli kyse oli siitä, että mihin me haluttiin ikään kuin maana ryhtyä asemoitumaan, ja Holstin tavoitteet, mitkä ehkä olivat sillä reaalipoliittisesti järkevämpiä ja realistisempia, törmäsivät sitten siihen vastustukseen, että pääosa toivoa, että Suomen suunta on nimenomaan tuonne länteen. Ruotsi on se tärkein kumppani ja yleisesti Skandinavian maat, ja sitten saksalaissuuntaus. Saksa oli sisällissodassa sitten Suomenkin taisteluihin puuttunut sodan loppuvaiheella ja vallottanut Helsingin. Suomella oli vahvat yhteydet myöskin sinne Saksan suuntaan, mutta Holstin allekirjoittama sopimusta siis ei koskaan ratifioitu, ja siihenpä tämä Varsovan sopimus, joka myös reunavaltiosopimuksena tunnetaan, kaatuikin. Suomi alkoikin suuntautua ennen kaikkea tuonne Skandinavian suuntaan ja kytkeytymään vähitellen muihin Pohjoismaihin. Mutta mitään kauhean konkreettista ei vielä 1920-luvun aikana tapahtunut, mutta 1933 vuonna sitten Suomi liittyi niin sanottuihin Oslon-valtioihin, joihin kuuluvat Pohjoismaiden lisäksi Benelux-maat. Ja tästä alkaa sitten se, että Suomi alkoi osallistumaan näihin Pohjoismaiden ulkoministerien kokouksiin ja syntyi tämmöinen vahva pohjoismainen suuntaus, johon kytkeytyy myös ajatus siitä, että Pohjoismaat olisivat näissä suurvaltapeleissä puolueettomia. Ja Suomi myöskin sitten 30-luvun puolessa välissä julistikin sen, että tämä pohjoismainen suuntaus on nimenomaan tämä Suomen virallinen ulkopoliittinen linja. Mutta tässä oli sitten semmoista kitkaa. Ensinnäkin Suomen osalta oli olennaista se, että mitenkä ruotsinkielisen vähemmistön ja väestön asema kehittyy. Tässä oli jännitteitä tuon länsinaapurimme kanssa. Toisaalta Suomessa oli voimakasta poliittista kuohuntaa 20-30-luvuilla. Nämä itsenäistyneet maat, siis ensimmäisen maailmansodan jälkeen itsenäistyneet maat, niin Suomea ja Tsekkoslovakiaa vaillehan niistä mistään ei lopulta vakiintunut demokratiaa. Ne eivät joko missään vaiheessa sellaisia olleet, tai ne siirtyivät autoritääriseen hallintoon. Ja Suomessahan oli omaa kuohuntaansa 20-30-luvulla. Oli Lapuan liikettä, oli Mäntsälän kapinaa ja niin kommunistien toimintaa pinnan alla, niin tämä Suomi ei näyttäytynyt ihan semmoisena niin kuin vakaana ja varmana demokratiana, ja se oli sitten sellainen, mihin nuo meidän läntiset naapurit halusivat vähän pitää ikään kuin tämmöistä hajurakoa, mutta kun se tilanne selkiintyi 30-luvulle tultaessa, sitten ei myöskään ollut enää epäselvyyttä siinä, että mihin leiriin se Suomi tässä demokratiat, ei-demokratiat niin kuin joukossa kuuluu, niin se yhteistyö myöskin
tiivistyi. Ja Suomessa myöskin tämä ruotsin kielen asema vahvistettiin ihan tietoisesti, ja tämä sitten auttoi tämän pohjoismaisen yhteistyön syventämisessä. Mutta tämä pohjoismainen yhteistyö oli ennen kaikkea tämmöistä diplomaattista ja poliittista kanssakäymistä, julkilausumia ja sitten taloudellista yhteistyötä ja kaupankäyntiä ja näihin liittyviä seikkoja ja sitten sitä sellaista rauhan puolesta puhumista ja puolueettomuuden alleviivaamista. Ja nämä sitten myöskin niin kuin julkilausuttiin vuonna 1938, kun hyväksyttiin tämmöiset yhteiset puolueettomuussäännöt. Ja tämä toive, mikä tietysti tapahtui lisääntyvien jännitteiden puitteissa, niin oli tämmöisessä kansainliiton hengessä annettu ajatus siitä, että Pohjoismaat olisi tämmöinen neutraali alue, joka voisi pysyä sitten mahdollisten konfliktien ulkopuolella. Mutta vaikka niin kun intressit olivat yhteisiä siinä, että Pohjoismaat pitäisi pitää konfliktitilanteesta ulkona ja rauhan tila olisi kaikille toivottava ratkaisu, niin minkäänlaatuista sotilaallista yhteistyötä ja liittoa ei sitten laajemmassa mittakaavassa syntynyt ja sotilasliittoa ei lainkaan. Ja tämä johtui siitä, että mailla ei oikeastaan ollut yhteistä vihollista tai käsitystä vihollisesta lainkaan. Suomelle uhka oli nimenomaan Neuvostoliitto. Saksa nähtiin tällaisena enemmänkin potentiaalisena kumppanina kuin uhkana. Jos sitten näkökulmaksi otetaan Ruotsi, niin Ruotsin näkökulmasta nimenomaan sekä Neuvostoliitto että Saksa molemmat olivat niitä ongelmia ja uhkia. Ja Tanska ja Norja taas sitten olivat sellaisia, että niilläkin oli omat näkemyksensä. Tanska pelkäsi todenteolla Saksaa ja Norja siellä Suomen, Ruotsin ja Tanskan takana ei kokenut mitään tämmöistä konkreettista sotilaallista uhkaa. Toisin sanoen, kun sitä yksimielisyyttä ei ollut siitä, että mitä varten pitäisi varautua, niin mitkään pyrkimykset sitten muodostaa mitään sotilaallisia liittoja eivät johtaneet yhtään mihinkään. Ainoa poikkeus sitten oli se, että Suomella ja Ruotsilla oli sitten yhteinen huoli tästä Ahvenanmaan kysymyksestä ja Ahvenanmaan demilitarisoinnin vaikutuksesta turvallisuustilanteeseen. Sitä ryhdyttiin sitten suunnitelmia tekemään ja varautumaan. Ja olihan siellä sitten myöskin näitä muitakin maantieteellisiä alueita, mitä Pohjoismaiden osalta sitten myöskin yhteistyötä ja suunnitelmia laadittiin. Mutta eniten konkreettia oli tässä Ahvenanmaan tapauksesta. Mutta käteen sitten jäi ainoastaan se, että Suomi ja Ruotsi pyrkivät sitten yhteistyöhön myös sotilaallisessa mielessä, mitä tuli Ahvenanmaan aseman turvaamiseen. Lopputulos oli siis se, että Suomi ei lähtenyt mukaan Puolan johtamaan pyrkimykseen yhdistää Baltian Puolan alueita Saksan ja Neuvostoliiton välisellä alueella. Ja sitten tämä läntinen pyrkimys sitten Skandinavian kumppaneiden kanssa ei johtanut minkäänlaatuiseen sotilaalliseen lähentymiseen ja puolustusliittoon. Ja niin oli syntynyt tilanne 1939, kun Neuvostoliitto maaliskuussa esitti näitä aluevaatimuksia, että Suomi oli todellakin yksin. Nyt tämä tilanne oli toden teolla muuttunut uhkaavammaksi ja taustalla oli tosiaan tämä yleiseurooppalainen kehitys, jossa suursota vaikutti yhä todennäköisemmältä vaihtoehdolta. Kiitoksia mielenkiinnosta. Tässä lopussa on sitten joitakin videoita, jotka liittyvät toiseen maailmansotaan ja siihen liittyviin kehityskulkuihin ja tapahtumiin. Laittakaa kanava seurantaan.